Sä oot nyt sit iskelmälaulajako vai? Siltä pahasti näyttää. Haluatko sä olla iskelmälaulaja? Totta kai, kyllä mä oon tänne ihan niin kuin asenneiskelmälevyn tein, niin eiköhän se silloin tarkoita sitä. Niin eli asenteella voi jyrätä itsensä tällaisten legendojen viereen? Vähän punkkiin joukkoon, niin se pätee kaikkiaan. Mutta se on mennyt suomalaisiin hyvin. No, se, toivottavasti. Sano vielä salaiset asiat, millä sä pärjäät Danille ja Pepelle ja näille muille. Millä mä pärjään? Voi hitsi, se on vaan lisää räkää poskeen. Hyvä, onnea menestystä. Kiitos.